Noi, terve. Taas uusi jakso Syngenta Talk. Tänään aiheena on syysrapsit ja vieraana on OP Ruponen tuolta Halikon suunnasta. Ja tervetuloa ja voit kertoa vähän itsestäsi, miltä se näyttää tällä hetkellä syysrapsit siellä Varsinais-Suomen suunnalla. Kiitoksia Antille. Mukava päästä vieraaksi Syngenta Talkiin. Tosiaan lyhyesti mulla on syysrapsiviljely ollut nyt kymmenkunta vuotta täällä Salon Halikossa. Ja tällä hetkellä näyttää itse asiassa tosi hyvältä. Talvehtiminen on ollut erinomaisen hyvää. Kasvustot on voisi sanoa, lähes laidasta laitaan. Lohkot on talvehtinut hyvin. Peurat ei ilmeisesti tehnyt mitään suurempaa tuhoa, vaikka niitä siellä ahkerasti kyllä laiduntaakin. Mutta hyvältä näyttää. Joo, tosiaan niitä peuran jälkeen kyllä näkyy, että me käytiin tuossa viime maanantain yhdessä katsomassa siellä pelloilla ja katsotaan siitä tuoni pari kuvaa, että mitä me siellä sitten tavattiin. Eli tietysti toi oli, että routaahan oli vielä siinä vaiheessa semmoinen 25 senttiä, 20 senttiä ja oli ihan hyvä, että mulla oli toi kenttälapio mukana, että saatiin kaivettua sitten esille sieltä niitä syhrapseja ja tarkistettiin niistä kasvupisteet ja siellähän oli useampi lajike sulla toi niin testauksessa ja mukana oli kaksi syngentän lajiketta ja SY Iova, mikä on tuommoinen nopeakasvuinen syksyllä runsaasti biomassaa tuottava ja sitten SY Alibaba, mikä on ollut sitten möhöjuuren kestävä lajike ja muutaman vuoden tässä markkinoilla. Ja tehtiin sitten kanssa lämpötilamittaukset siitä kohtaa ja toi oli ihan hyvä toi sun kommentti silloin, kun käytiin siinä, että vielä ei ollut kiire tällä kohtaa lähteä tekemään ensimmäistä typpilannoitusta, kun sieltä jäätä tosiaan löytyy. Ei tosiaankaan. Itse asiassa mä eilen just vähän tsekkailin noita routajuttuja ja sääennustetta, niin näyttää siltä, että nyt ei tule aikainen kevät, ei voi oikeastaan mitenkään enää tulla. Joo, ja sitten toinen, mitä me katsottiin sieltä, niin lämpötilamittaukset vielä, että vähän talven kestoa. Ja tässä näkyy nyt seuraava, että meillä on ollut siellä semmoinen pieni lämpötilamittari tuolla Iovanni kasvupisteen vieressä siinä maan pinnalla katsomassa ja vietiin silloin joulukuun loppuvaiheessa sinne ja se on ollut siellä, nyt haettiin alkuviikosta pois, otettiin lukemat siitä ja laitettiin sitten toinen mittari vielä mittaamaan lisää, mutta tässä näkyy mun mielestä aika hyvin se, että miten on toi lumipeitteen suojaava vaikutus, että vaikka siellä on ollut koviikin pakkasia silloin tammikuussa, helmikuussa 20 astetta yli, sä voit ehkä enemmän kertoa, että mikä se tarkka mittari lukemaan, niin se lumipeite on aika hyvin suojannut sitä, ja sitten oikeastaan vasta maaliskuussa, kun näkee, että lumipeite on sulanut pois, kun se menee plussan puolelle, niin sitten on nämä yöpakkaset tullut tässä, mutta siltikin, että siellä on semmoinen 10 astetta pikkasen alta ollut kovimmillaan, mutta sen ainakin näyttää kestäneen ihan hyvin, ja mutta sä varmaan enemmän OP voit tuosta lumimäärästä kommentoida, ja muuten talven kestosta. Joo, meillähän Halikos ei nyt ole ollut missään vaiheessa erityisen paljon lunta. Et muualla Suomessa on ollut hyvinkin runsas toi lumikerros, mutta meillä on ollut maksimissaan, taisi olla sanotaan, että tuossa syyrapsimaalla ei kyllä ollut juuri 30 senttiä enempää lunta. Et ihan maksimi saattoi olla 35 senttiä siellä toisessa reunassa sitten, mihin tuuli painoi vähän enemmän. Ja kovin pakkaslukema oli 27 astetta pakkasta muistaakseni, aika lähellä 27. Ja positiivinen yllätys, että toi on pysynyt noin kohtuullisena toi lämpötila tuolla kasvupisteen juuressa. Et tosiaan se lumikerroshan suli meillä niin kun, johtuen siitä, että välin lumikerros suli hyvin vähin, niin sen takia meillä ei ole ollut missään kohtaa kauhean paksua lumikerrosta. Ja nythän tässä ollaan oltu jo lumettomalla ajalla jonkun aikaa sitten. Et siellä on semmoisia pieniä pälviä luntavia pellolla. Hyvältä näyttää toi lämpötilalukema kyllä. Joo, ja se tuossa seuraavassa kuvassa näkyykin. Ei tässä vielä, mutta siitä eteenpäin. Et mehän käytiin kanssa tarkistaa kasvupisteet sieltä, ja ne voi itse helposti tarkistaa tuolla tavalla, että ottaa sieltä ylös sen kasvin paalujuurta tietysti nyt, kun se oli pakkasta, niin ei saatu kokonaan, mutta saatiin sen verran, että kasvupiste näkyy siinä hyvin ja pieni puukko mukaan ja sillä leikkaa tuosta puoliksi ja tarkistaa sitten, niin tuolla näkyy aika hyvin esimerkiksi tuossa kohtaa toi SY Alibabalta, että kasvupiste on ihan tuommoinen terve vielä, että se on selvinnyt sitten talvesta ja pakkasesta ja muuta ja täysin vaalean vihreä ja siitä se lähtee sitten keväällä liikkeelle, kun olosuhteet vaan muuttuu vielä vähän paremmiksi. Ja
sama juttu täällä oli sitten vähän vertailua sitten eri lajikkeista kanssa, että siinä on Alibaba oli huomattavasti ehkä isoin noista, mitä törmättiin, ja Iovo myös ihan hyvän kokoinen, ja oli verrannen lajike, mikä oli vieressä, niin vähän pienempi, mutta toisaalta myöskin kaikki lajikkeet näyttää siltä, että talven on ihan hyvin pärjännyt. Noi, sitten vielä, mitä sitten seuraavaksi, kun kevät käynnistyy jossain vaiheessa? Joo, mä olen nyt tuossa arvioinut, että 3-4 viikkoa tässä nyt sitten menee, ennuste näyttää kylmää, ja tänäänkin on itse asiassa pakkaspäivä koko päivä, ettei se routa ainakaan lähde vielä sulamaan viikkoon, ja 3-4 viikkoa mennään, niin sen jälkeen varmaan yöpakkasilla sitten ajetaan, kun kaikki lumet on joka nurkasta lähtenyt, niin ja routa näyttää olevan siinä pisteessä, että alkaa kasvua alkamaan keväällä, niin sitten ajetaan typpilannoite. Tänä kevään mä lähden nyt liikkeelle sitten typpirikkilannoitteella, eli mä oon tähän asti aikaisemmin käyttänyt aika pitkälti, että on ajettu niin kuin salpietarityyppinen lannoite sinne ensimmäiseen kierrokseen, mutta maailmalta oppineena ja ehkä nyt muutenkin ihan maalaisjärjeltä ajateltuna se rikki kumminkin niin kuin toki tarvitaankin jo keväällä aikaisin, koska se kasvurytmi on aika rajua, että toukokuun loppuun mennessä ollaan sitten jo täydessä kukinnassa viimeistään kesäkuun ykkösviikolla, niin sulfaanilla aloitetaan se lannoitus ja nyt tehdään se ensimmäisen kerran vielä sitten täsmälannoituksena niin, että mulla on sekä tietenkin satelliittikuvat tuolta Datavextin palvelun kautta, mutta sitten mulla on vielä droonikuvakin syksyn marraskuun 5. päivältä. Ja nyt joko jompaa kumpaa tai näitä kuvia yhdistellen aiotaan sitten suorittaa tämä levitys täsmälevityksenä. Ja sillä strategialla sitten, että kun me ollaan biomassaa vähän punnittu sieltä syksyllä, tai itse asiassa mä en ole punninnut, vaan rypsi-rapsi-hankkeen kautta tehtiin, niin silloin mulla on tieto siellä lohkon sisällä vähän siitä, että mikä se todellinen biomassa on ollut missäkin kohtaa. Ja siellä, missä biomassa on ollut suurempaa, niin sinne laitetaan vähemmän typpejä, ja missä biomassa on ollut pienempää, niin laitetaan enemmän typpejä. Ja tämä nyt oikeastaan sitten eka kerta, kun koitetaan toimia tämän toimintatavan mukaan. Okei, katsotaan miten toimii ja miten käy. Ja tästähän tulee, että nyt käytiin vaan lannoitus läpi ja sitten tietysti on muita toimia ja kasvinsuojeluhommat, mutta niistä sulla on ilmeisesti sitten löytyy omat julkaisukanavat, missä on toi, niin, että mistä löytyy lisää tietoa. Joo, kannattaa seurata tietenkin mun somekanavia, Fase, Insta löytyy @oprupone tagillä ja sitten löytyy mun muita julkaisuja löytyy aina, kun laittaa hashtag maatalouden tulevaisuus. Ja sitten Agrimedian puolella seikkailee syyskasvirupoinen. Siellä tullaan käymään muitakin syyskasviasioita läpi, toki välillä syysrapsiakin. Ja sieltä löytyy muun muassa nyt tosi hyvä artikkeli liittyen rypsi-rapsi-hankkeen, jota kannattaa toki myös hyödyntää rypsi-rapsia 2025 hankkeen sivuja. Niin Agrimedian puolelta löytyy hyvä juttu liittyen mun syysöljykasviluentoon, ihan tuore julkaisu. Tämmöisiä reittejä kautta, ja toki sitten Antin kanssa käydään pellolla kesän mittaan. Mä käyn vähän tiheemmin, ja Antti käy myös sitten aina välillä tsekkaa, että miltä ne kasvustot näyttää. Ja tosiaan, niin kuin Antti mainitsikin, niin kaikki lajikkeet tällä hetkellä, mulla on neljä lajiket pellolla, ja minkäänlaista eroa ei voi sanoa niin kuin talvehtimisen suhteen. Kaikkien juuret näyttää yhtä hyviltä. Et on ollut kyllä toisaalta hyvä vuosi, toisaalta joskus olisi mukava, jos saataisiin vähän eroja, mutta ei tällainen talousviljelmää halua, että mikä epäonnistuu. Joo, hyvä. Ja tosiaan laitetaan myös tuonne meidän Syngentan kanaviin, Facebookiin ja muualle, niin pienet videot tuosta, että mitä käytiin silloin alkuviikolla katsomassa. Että mä yritin eka, että olisi saanut sen tähän yhteyteen, mutta ei teknisesti vielä onnistunut. Että täytyy hiukan opiskella lisää näitä, että miten tehdään videoita YouTubeen ja videosarjaa, mutta ne löytyy sieltä sitten. Ja siinä käydään just läpi toi kasvupisteen kattominen ja vähän keskustellaan muuten siinä, mitä taustaa on ja
jos ei muuta, niin näkee ainakin, miten meikäläinen hakkaa kenttälapiolla maata tuolla esille. Niin. Siinä, mutta ei, hei, kiitos, että olit vieraan. Tämä oli tässä tämä jakso. Että toi, niin palataan. Joo, mä voin vielä tänne yhden tärkeän muistutuksen. Juh. Nyt on hyvä aika ennen kevät kylvöjä, niin hankkia syysrapsisiemenet. Joo, niin, joo. Hyvä. Ei mitään, se oli siinä. Kiitoksia. Hyvä. Tässä oli tämänkertainen syngentätalki ja katsellaan taas. Kiitos. Moi.